Jäntävä FC Buda och KSF Dolphins och KSFs simsektion. Tervetuloa kaikki vielä kerran tämän vuoden sillanjuoksun maalialueelle. Tänä vuonna sillanjuoksua järjestää Talitehtaan Jäntävä, FC Buda ja Chimito Sportförening uintijaosto, eli paikalliset urheiluseurat. Vielä arviomme on, että noin 15 minuuttia kestää ennen kuin ensimmäinen juoksija saapuu maaliin. Ennen ruuvioitti ungefär 15 minuter innan den första löparen börjar närma sig mål. Och här är KSF Dolphins redan färdiga också. Tai muut löparna när de börjar komma. I år har vi också såna som promenerar promenaden. De har gått ungefär 12 kilometer och de känner vi igen att de har ljusröda nummerlappar sen när de börjar närma sig. Eli tänä vuonna on voinut osallistua myöskin siltakävelyyn. Siltakävelyyn on ollut noin 12 kilometriä ja heitä tunnistaa maalin tullessa siitä, että heillä on pinkit numerolaput rinnassaan.
Nåja, nu börjar vi redan se den första löparen, eller ensimmäinen juoksija on jo saapumassa maaliin. Kankkoselta upea suoritus, upea aika. Keskinopeus on ollut 3 minuuttia 44 sekuntia. Eli yli 3 tonnin Cooper-tahti ollaan menty ihan koko matka. Nu börjar vi få flera löpare in mot mål. Nyt alkaa tulla lisäjuoksijoita kohti maalia. Aivan kohta olevat täällä. Och det är Mattias Nylund som kommer här. Heja heja Matte, lite kvar. Hey!
Och där är Matte i mål på 14:23 klockan, så 1 timme och 23 minuter ungefär. Bra Matte! Sen kommer följande löpare in mot mål, seuraava juoksija saapumassa maaliin. Vielä jaksaa, vielä jaksaa. Heijo, heijo. Ja siellä numerolla 73, numero 73 Heikki Yljälä, tervetuloa maaliin. Saksa. Maaliin. Se taitaa olla numerolla 90 Jenny Vuori, joten tuudevaran nummer 90 Jenny Vuori. Ska vi alla heja Jenny hela vägen in i mål. Numero
här ser vi redan på mål, spurten. Och nästa löpare börjar nu ha en drygt 100 meter ungefär kvar till mål. Seuraavalla juoksijalla nyt noin reilu 100 metriä enää vaan matkaa maaliin. Och det är nummer 89, Tommi Ranta, numerolla 89, Tommi Ranta saapuu maaliin, hyvin tsempattua Tommi loppuun asti. Hyvä Tommi! Och där kommer redan följande löpare. Ja seuraavakin juoksija näkyy jo. Och det är Jens Törnqvist som närmar sig målområdet. Elikkä Jens Törnqvist saapumassa maaliin. Nummer 18, Jens Törnqvist kommer i mål på en fin tid. Nummer 18, Jens Törnqvist saapuu maaliin hienolla ajalla. Och där kommer också nummer 50 mål, Kristoffer Javorska Persson, eli numero 50, Kristoffer Javorska Persson on saapunut maaliin. Luokassa miehet yleinen. Thank you.
innan FC Bodas mittfältslås. Elikkä Paraisten IF-kasvatti Janne Kinnunen nykyisen Budan keskikenttälukkona toimiva Janne Kinnunen maaliin hienolla ajalla. Tunti 34 minuuttia, se on aika hyvä aika, kun on 90 minuuttia jalkapalloa tullut eilen illalla pelattua. Seuraava juoksija saapuu maaliin. Me nummer 42, numerolla 42, Rickard Ollila. Rickard Ollila, tervetuloa maaliin erinomaisella ajalla. Saapuu jo seuraava juoksija maaliin, Nestelöpare Kommeri Mall, nummer 72, numero 72, Jari Montonen, nummer 22, tulot. Numerolla 22, Tuomas Kivirinne. Tuomas Kivirinne, tervetuloa maaliin. Ja sieltä tulee jo seuraava, Dääkommerillä Nestelöpare Inni Mall, nummer 61, numerolla 61, Dan Öhman, välkommen i mål. Och där kommer nästa löpare ja nyt tulee jo seuraava kaksi juoksijaa. Numero 64, Tapani Wahlroos, tervetuloa maaliin. Ja numero 72, Jari Montonen, tervetuloa maaliin. Välkommen i mål. Bra tsemppat, hyvä tsemppattua. Tää kommeroksi on numero 78 maali, sieltä myös numero 78 tullut maaliin. Seuraava juoksija saapuu maaliin. Nästa löparekommeri mål nummer 62, numerolla 62. Mikael Söderström, välkommen i mål. Och vi fortsätter på. Kommer många nu, nummer 81. Nummer 81, Dennis Eslanda, välkommen i mål. Tervetuloa maaliin. Tervetuloa maaliin.
Tää kommer nästa löpare i mål. Sieltä tulee seuraava juoksija matkalla maaliin. Tervetuloa. Suuri aplodit. Numero 32, nummer 32. Mika Ilmasti, tervetuloa maaliin. Nästa löpare, nummer 85, nummer 85, Rickard Simola! Nästa löpare, seuraava juoksija, nummer 54, nummer 54, Juhana Niinistö, tervetuloa maaliin! Nästa löpare, seuraava juoksija, nummer 44, nummer 44, Jouni Muukolainen. Tervetuloa maaliin. Nästa löpare, seuraava juoksija maalissa, numero 80, nummer 80. Martin Forsell, välkommen i mål i klassen miehet 60. Nästa löpare nära målgången. Seuraava juoksija pääsee maalivivan ylitse. Nummer 65, numero 65. Johannes Ahlqvist, välkommen i mål. Och följande löpare. Seuraava juoksija nummer 40. Numerolla 40, Tero Reponen, tsemppiä maaliin asti. Tervetuloa Tero, joka viettää tänään hääpäivää. 22 vuotta naimisissa ja rouvakin myös juoksemassa tänään. Ja siitä talitehtaan Jäntevä tarjoaa pienet skumpat. Ja sieltä on seuraava juoksija tulossa maaliin. Tää kommer nästa löpare i mål. Där tog det röra sig om nummer 41, Theo Westerlund. Bra Theo! Och nästa löpare tettin på seuraava juoksija myös maaliin. Numerolla 27, Heikki Ikonen. Heikki Ikonen, tervetuloa maaliin. Ja det här årets bröllop ordnas ju av idrottsföreningen Jäntevä, FC Boda och Chipito Sportförening simsektion KSF Dolphins. Tämän vuoden sillanjuoksuthan järjestää talitehtaan Jäntevä, FC Boda ja Chipito Sportförening KSF Dolphins eli uintijaosto.
tosi kova helppo. Nyt maksut 4. Och där kommer nästa löpare, seuraava juoksija, kohta maalissa. Nästa löpare i mål, nummer 60, numerolla 60, Albin Rövlund. Och där kommer följande löpare, seuraava juoksija saapumassa maaliin. Där kom följande löpare, nummer 86, numerolla 86. Patrik Punkarinen kommer i mål. Och här kommer nästa löpare Måns ja myös seuraava juoksija. Hän on osallistunut silta kävelyyn 12 kilometriä. 12 kilometer bropromenadens första deltagare har också här kommit i mål. Och där kommer nummer 30. Sieltä tuli numero 30. Tobias Ekman, välkommen i mål. Och där kommer Anton Enestam in mot mål. Anton Enestam också igår fulla 90 minuter för FC Boda på bortaplan. Här är han med nummer 53 mål. Välkommen Anton.
sieltä tuli numerolla 79 maaliin. Ja numero 79, Aleksi Salminen. Ja Aleksi Salminen on tänään jo pyöräillyt ensin Turusta Taalin tehtaalle ja sitten lähtenyt sillanjuoksolle. Aleksi on paraurheilija, joka valmistautuu tämän kesän triathlon kisoihin sekä puoli- että täysimatkaa. Hyvin tsempattu, Aleksi. Och här kommer nummer 43 i mål, nummer 43 maaliin. Julia Ollila, välkommen i mål, Julia Ollila, tervetuloa maaliin. Ja tästä tulee kaksi sillan kävelijää maaliin. Hän kun mät vuosumha, kun brupromenaimeni maal. Bra tsemppa, tervetuloa maaliin. Ja kun odotetaan seuraavia juoksijoita maaliin, niin muistutan, että palkintojen jakohan tapahtuu täällä kello 16.00. Prisutdelningen sker alltså 16.00 här vid målområdet. Och här kommer nästa löpare, seuraava juoksija nummer 63, numerolla 63. Tiina Kauppila, tervetuloa maaliin. Tiina Kauppila, välkommen i mål. Bra jobbat, hyvin tehty. Och där kommer nästa löpare mot mål. Sieltä tulee seuraava juoksija maaliin. Numerolla 59. Tervetuloa maaliin. Janna Saunala. Välkommen i mål, Janna. Thank you.
Och där kommer igen nästa löpare, sieltä saapuu ta. Seuraava juoksija. Juoksija numerolla 34, nummer 34. Alexander Zurbi, välkommen imorgon. Alexander Zurbi, tervetuloa maaliin. Och där är följande löpare i mål. Nummer 67, numerolla 67. Sabina Karlsson, välkommen. Och där kom också nummer 66 i mål, Pekka Mustonen. Tervetuloa maaliin. Hyvin tehty. Kommer nummer 75 i mål. Sieltä saapuu juoksija numerolla 75. Mia Örso, välkommen. Som närmar sig mål. Seuraavat juoksit saapumassa maaliin. Nummer 26, numerolla 26. Ville Pigg, välkommen i mål. Tervetuloa maaliin. Och med nummer 29, Amanda Fagerström, välkommen i mål. Och här kommer med nummer 92, saapuu numerolla 92. Konrad Sandberg, välkommen i mål. Och där nummer 36, numerolla 36. Victoria Hagman, välkommen i mål. Bra jobbat. Sieltä saapuu maaliin numerolla 83, numero 3, Jarkko Savolainen. Ja sieltä saapuu maaliin numerolla 45, nummer 45, välkommen i mål. Nea Jokinen, tervetuloa maaliin, hyvin tehty.
Och här kommer i mål nummer 49, nummer 49. David Lovsson kommer i mål. David har deltagit i alla provhopp så här långt, alltså 11 stycken av dem. 11 sillanjuoksua, eli kaikki sillanjuoksut vedetty. Hyvin tsemppi. So David has participated in every sillanjuoksu there has ever been. Also this year, well done. Numerolla 82, Kasteesin entinen satamakapteeni Noa Koivisto! Meillä on seuraava sillan kävelijä maaliin, följande Bru Kongaremo. Välkommen, tervetuloa, bra tsemppat! Och nu kommer det ännu flera bropromenerare in mot mål. Tsemppa tsemppa hela vägen till slut. Välkomna i mål! Tervetuloa maaliin, sillan kävelijä. Och där kommer nummer 84, nummer 84 saapumassa maaliin. Ja mies numeron takana on Timo Tanninen. Tervetuloa maaliin. Nästa löpare i mål, tjempa tjempa till slut, tsemppiä maaliin asti, numero 57, nummer 57. Terhi Pietari, erinomaisesti tehty Terhi, tervetuloa maaliin. Thank you.
Ja numero 39, Miisa Reponen, tervetuloa maaliin. Ja Miisa on se toinen osapuoli siitä hääpäivästä, mistä puhuttiin. Elikkä Miisakin on tullut maaliin ja saa palkinnoksen hääpäivän kunniaksi myöskin pienen skumppapullon. Paljon onnea, bra tsemppät! Välkomna treleparen maurkomme juoksia maaliin nummer 47, 46 och 48. Det var alltså frågan Satu Tampik, Ella Paukku och Heidi Krause. Välkomna imorgon, bra jobbat! Och här kommer Ben Johansson från Bropromenaden. Du får komma hitåt, Ben, mot höger. Välkommen i mål, bra kämpat. Ja seuraava juoksija tulee maaliin Fenn Lebremon nummer 56, numero 56, Kirsi Reiman, tervetuloa maaliin! Sieltä seuraava juoksija on saapumassa maaliin, Följande Lööpäden pärjäävara på Veikimål, nummer 58, numero 58, Lasse Högström, klassen men 60, välkommen i mål, Lasse. Bra jobbat! Inget brolopp utan lite dramatik. Nu ser det ut som att det är en förrymd fånge som kommer springande med polisen tätt i helarna. Eli näyttää sieltä, että vanki on päässyt karkaamaan ja poliisi jahtaa pampun kanssa metsässä. Katsotaan, pääseekö vanki onnellisesti maaliin. Och där kommer Lussi och Jussi. Sieltä saapuu karannut vanki ja vielä näyttää siltä, että vangilla on vähän etumatkaa. Heijä Jussi, heijä Lussi. Hei, bra! Bra! Bra!
Välkomna i mål, bra jobbat! No jaa, vankki kääntyy tänne päin, niin otetaan kasvokuvat nyt sitten tästä hommasta. Mä lähetän Ellalle. Vai nyt se meni jo videolle, nyt mun täytyy vaihtaa bildi. Hetkinen, mä en halua. No joo, tää menee mammalle, mamma Ellalle. Sitten jos me tehdään vähän näin, niin sit pääsee niin mamma Gunillakin mukaan. Kiitoksia! Ja hyvin juostu! Kävelty. Ja kävelty. Kyllä tää rekki silloin juoksitte, kun mä ajoin ohitte. Joo. Pure kreen. Joo, eikä ei kato, täällä on meidän pojat, sekä valkoinen että keltainen. Axel Nurmio on maal sieltä. Axel Nurmio saapuu maaliin. Bra jobbatakke, lite kvar. Heja. Välkommen i mål, tervetuloa maaliin. Och där kommer nästa löpare i mål. Sieltä seuraava juoksija saapuu maaliin. Nummer 31.
numero 31. Ja numeron takana on bakom numre Anniina Wester. Heja heja, lite kvar. Välkommen i mål, tervetuloa maaliin, hyvin tehty. Och där kommer följande löpare i mål. Och det är Lena och Anna! Yes! Välkomna i mål! Jag har inte det.
Och där välkomnar vi också just i mål nummer 91, Robin Ahti, nummer 91, Robin Ahti kom just i mål. Välkommen hit. Bra jobbat. Ja, där har vi följande löpare i mål. Seuraava juoksija matkalla maaliin nummer 25, numerolla 25, Tuomas Huhmarniemi. Välkommen i mål. Bra jobbat, hyvin tehty. Ja sieltä tulee seuraava juoksija maaliin. Tämä on följande löpare mål nummer 77, numerolla 77. Mika Reinikainen, tervetuloa maaliin. Välkommen in i mål, Mika. Kommer nästa löpare i mål, seuraava juoksija saapumassa maaliin. Tjempa, tjempa, ända till slut. Nummer 33, numero 33. Camilla Lumme, välkommen i mål.
Följande löpare i mål. Nummer 76, numero 76, Tarja Virtanen, tervetuloa maaliin, erinomaisesti tehty. Följande löpare in mot målgången. Seuraava juoksija on saapumassa maaliin. Nummer 74, Jorma Tiiri. Tervetuloa maaliin. Miehet 60 on luokka. Erinomaisesti tehty. Sieltä tulee seuraava juoksija maaliin, numerolla 87, nummer Otti Ushu. Velkommen i mål, tervetuloa maaliin. Och där kommer Uudin Röblom i mål, bra kämpat Uudin! Thank you.
Suomeen. Följande löpare in mot mål. Seuraava juoksija on saapumassa maaliin. Onhan nummer 8 Truja, numerolla 88. Och här kommer följande löpare in mot mål. Seuraava juoksija on saapumassa maaliin med nummer 51, numerolla 51, Viivi Kankainen on saapumassa maaliin. Tervetuloa maaliin, Viivi. Loppuun asti.
Ja sieltä saapuu maaliin numero 55, Jenny Sainio. Jenny Sainio, välkommen i mål.